Joo, nyt tehdään Pyssykylän tiimiin sitten toinen osa tästä kuskiesittelysarjasta. Ja mikäs sä lisää sä tuolta? Olen Jalaviko Eemeli. Joo, mitäs opiskelet tai teetkö töitä jo ja silloin aika päiviä vielä, millainen? No autoalaa mä kävin ja käyn edelleen vielä, mutta rupes kyllästyttää ropaamiset siltä kannalta, kun harrastaa näitä raatoja vielä, niin mä löysin tuosta Vampulasta Uotila-servisen, mikä on aika lailla mitä vaan ja mitä kaikkea, niin sieltä nyt tällä hetkellä. Niin monipuolisempaa hommaa. Joo. Pääsee tekemään mitä vaan. Kyllä. Kauas sä oot ajanut nyt sitten tai ollut mukana kilpatouhuissa yleensäkin? Pyörinyt touhuissa? No mukana nyt ihan pikkukakarasta lähtien ajamaan. Mä sitten rupesin 2020, että tää on 4. vuosi. Ja nyt yleisesti sit jo. Joo. Milloin Pyssykylään sitten ja miten oot päätynyt tähän porukkaan mukaan? No, sitä en muista ihan. Se parisen vuotta sitten ollut. Jos jonkun vuoden kunkusa kuitenkin, niin Helmisen Eetu tuli puheskelemaan ja jossain kohtaa pyytelemään johtaa, kun niinku tietenkään ei nykypäivänäkään, niin heillä ei ole mukana mitään tarpeellista. Niin tuli hakemaan johtoa ja niin siitä sitten ruvettiin vaan puhumaan ja yhtäkkiä kun meillä oli oikein herkkukalantti ja sitä mä vieläkin näen unta siitä joka ikinen yö ja semmosella niin päätettiin, että lähdetään sille Eetunkaan ajaa Karvialla ja siitä se sitten aika lailla lähti. Siitä se varmaan. Varmaan 21 tai Kyllä semmoisia vuosia. 21 varmaan. Niin. Kyllä. Millaisilla autoilla olet ajanut kilpaa ja mikä tähän asti kaikkein suosikki on ollut? Mieluisin vehje? No, kaikki paitsi yksi on ollut vähintään Volvo-koneisia. Suurin osa on ollut näitä 740 ja 240. Sitten siellä on muutamia muita E30, Viastaa, Mitsua ja näitä ne on ollut niin kaikki Volvon koneilla ja sitten oli yksi OHC Sierra. Mutta näillä Volvoilla suurin osin. Kyllä se paras on aina Volvo. Sulla on kuvia niistä reilusti ja sä pistät niitä tähän sitten kanssa. Joo, täytyy. Näkyviin. Mikä suosikki on ollut niistä kaikista? Kyllä se varmaan oli toi millä nyt viime kautena alettiin EVK-sarjaa kiertämään. Ja se oli oikein hyvä 240 kyllä, että siinä on ollut varmaan eniten tehoa mitä meillä on autoja ollut. Ja kyllä parku komiasti, että varmaan se. Kyllä. Millaisia tavoitteita tai haaveita on autourheilun suhteen? Mitä joku kilpailu, missä olisi oikein hieno menestyä, joku se on mikä kilpailu yleensä ollut tärkeä, että siellä olisi komia pärjätä, tai onko muita lajeja tähtäimessä, jos sellainen tilaisuus joskus tulee, mikä kiinnostaisi muutkin lajit? Kyllä se ralli olisi komea, jos jollain 142 tai 240 pääsis, mutta siihen nyt ei todennäköisesti koskaan varallisuus tule riittämään. Mutta sellainen kisa, missä haluaisi pärjätä, niin olisi varmaan joku Huittisten oma kisa, jos siellä pääsisi oikein A-finaalissa pitkälle. Pisimmät pytyt pokkaamaan sieltä. Niin. Joo. Mistä sä alkanut innostus tähän autourheiluun? No siitä voi ihan vaan syyttää kyllä sua, että Joo. siitä se on kun näitä välttämättä rotteloita kattonut muksusta asti, niin siitä se on. Mut silloin se taisi lähteä, kun oltiin joku vuosi Kardaanikunkussa katsomassa, niin mä sanoin, että sit kun on ikää, niin mä haluan ruveta ajamaan. Tää siellä sit tokasit, että ruvetaan keräämään rahaa ja sit seuraavan vuoden kunkussa, kun se oli, että sit ostettiin 240.
Et ei ole auttanut vaikka, että nähdään millaista pään mäntyy hakkaamista tää helkutin touhua. Ei oo vieläkään. No niin. Siitä se lähti sit juu. Muita harrastuksia? Tai onko ennen ollut tai just muksuna tai onko nykyään muita harrastuksia? No nykyään ei mitään, mutta nuorempana sitä tultiin oltua oikein sporttisia ja kaikkea urheilua ja muuta, mutta ne nyt on jäänyt ja jokkista nyt aika lailla vaan ja näitä autojen räpeltämisiä muutenkin. Joo. Tuossa sponsoreita ja tukijoita tähän hullutukseen, ketäs mukana on auttamassa? Ne on kaikki tuossa auton kylissä, että JM Motormedia, Työkalumarketti ja 100 paitaa, sitten on kovaa tiimiä, Anna Käänteitä, Euromasteria, Veikon Väriä ja AV Konexia. Ne on tärkeissä osassa, saadaan vähän jeesiä tähän. Ne on kyllä joo. Viihdytkö auton rakentelu- ja tallitouhuissa? Mitkä se mieluisimpia hommia, niin ominta lajia? Kyllä ne mukavia silloin kun vaan sujuu, että sekin vaan tahtoo aika harvassa olla, että aina joku menee persille, mutta kyllä mukavinta melkein on se, että pääsee paiskumaan pellejä suoraan, niin pääsee purkaa vähän raivoja siihen sitten. Ja kyllä ne kaikkea ihan mukavaa näprätä silloin, kun se vaan sujuu. Juu, ja niitä tallitouhuja kyllä tarvii tehdä, jos tämmöistä touhua harrastaa. Joo. Mikäs sinne radoille kilpailuihin oikein vetää? Mikä hemmetti siinä innostaa? Kai se on vaan se adrenaliini ja fiilis, mikä siinä ajamisessa on. Sitä oikein tarkemmin osaa selittää, siinä on vaan se joku. Joku siinä on. Joo, eikä sitä sen kummemmin sit tarvii. Millaista jokkisporukkaa on? Onko tullut uusia kavereita sieltä kisoista ja varikoilta? No on niitä tullut ja kyllähän on oikein mukavaa sakkia, että aina kun joku on mäsänää kova kiire, niin kyllä sieltä aina apua saa ja keneltä vaan voi kysyä jotain osia. Niin kyllä se on oikein mukavaa letkeitä porukkaa. Hyvä fiilis varikoilla. Joo. Onko tämä harrastaminen ollut sellaista, kun etukäteen odotit ja ajattelit? No ei. Kyllä sitä ajattelin, että no joo, vaikka on aina puhuttu ennenkin pienempänä kun oli, että siinä on sitä ropaamista niin paljon ja mikä ei kestä. Ja kyllä se eka vuosi oli semmoista kun mietti, kun se Volvo kesti kaiken ja sillä ajettiin niin perhanasti ja siinä ei ollut mitään. Sitten kun näitä muita raatoja on tullut ja on näitä nähdään paukkuu koko ajan pitkin mäkiä, niin kyllä se siinä mielessä se totuus tuli, että mitä jokkisa, mutta pikkuhiljaa siihenkin totuttu. Se antoi vähän väärän kuvan alkuun, kun se oli niin sitkeä pommikone se ensimmäinen Volvo. Se oli jo oikein herkkukone. Se teki kyllä harrastamista helppoa, se toimi vaan. Olisi joku muisto oikein kunnolla pieleen mennestä kisasta, minkä mieluummin olisi vaikka unohtanut? Kyllä se on melkein, olisikohan se 22. Juu. 22 vuoden Laitilan kisat, kun oltiin 74 kantilla siellä ja isä ajoi sillä ensin oikein hyvin ja katsoin, että nyt on hyvä auto tälle radalle ja no siinä sitten tuli isällä EVK-sa vai yleisössä vähän osumaan ja alkuerään kun menin niin ei vastannut kaasuun ja ei ottanut kaasua niin körötteli ekan kierroksen jälkeen maaliin ja sit siinä laitettiin kaasuvajeria paremmin ja katsottiin kaikki linjat, ettei mihinkään tarraa sun muuta ja sitten lyötiin vehkeet käymään ja no kaasu hirtti ja sitten siinä päävirtoa saanut pois ja siitä räjähti vauhtipyörä pitkin varikkoon ja se oli kyllä oikein semmonen herkkä hetki. Se herkisti joo ja siitä Pyssykylän kausikoosteellakin, 22 vuoden kausikoosteella, eikö se helähdys ole siinä kameralla? On se siinä ja kyllä siinä ottaa voimasanaakin saattoi pari kuulua, mutta niistä mä en edes sano yhtään mitään. Se oli semmoinen, joo.
semmoinen kokemus, mitä nyt ei välttämättä olisi tarvinnut koskea. Joo. Kyllä. Nyt joku muistaa oikein hyvin sujuneesta kilpailusta, mikä on parhaimmillaan jäänyt mieleen. No kyllä se, olikohan se 100-päinen JM Porissa. Sierralla ajettiin. En muista kilpailun nimeä. Niin, se oli käänteen siellä, se oli vielä vihreä värisenä. Porissa kuitenkin, niin sieltä nuorten ensimmäisen ja ainoa voiton sai, niin se on kyllä oikein varmaan paras hetki. Makiana mielessä. Joo. Joo, se oli kyllä, vaikka siinäkin vähän säpinä oli heti lähtö suoralla, että Joo, meinasi tulla pientä hanskasta lähtemistä. Kyllä siinä vähän pientä tynnyrin perua oli. Joo, lopputulos hieno. Joo. Olisiko vinkkejä harrastuksen aloittelua suunnittelevalle? Joku nuori jätkä vaikka miettii, että jos tämmöiseen touhuun lähtisi mukaan, niin olisiko jotain vinkkiä, mitä voisi antaa? No, semmoinen vinkki, että yliyrittämiseen ei koskaan kannata sortua, mutta sitä on turha antaa, kun siihen sortuu kaikki. Et se aina kun rupeaa yliyrittämään, niin sit rupeaa räpeätämään ja sitten yleensä vehkeet tullaan jossain. Se on melkein paras, mitä mä voin antaa. Joo. Kokemuksen kautta. Sisältä ja edelleen on sama juttu, vaikka sitä itselle sanoo, niin aina sitä tulee yliyritettyä välillä. Musta se on vähän vanhemmilla kiukoilla joskus. Mikäs sut saa oikein hyvälle mielelle, taikka sit taas toisaalta oikein niinku sateen kiauhumaan ja hermot palaamaan? No hyvälle mielelle nyt sen saa siitä, että pääsee monta lähtöä päivässä ajamaan ja vehkeet toimii. Pahalle mielelle oikein sen saa, kun päälle ajo ja vehkeet präkää ei käy kunnolla ja kaikki vastustaa. Kisassa niitäkin on ollut liian monta ja semmonen tökkivä kilpapäivä. Semmoisiakin osuu jokaisen kohtaalle, juu ei sitä. Niiltä ei välty ketään välillä. Mikäs näissä autoharrastuksissa hienointa ja parasta on? Kyllä se on se porukka, mitä siinä ympärillä on. Ja sit muutenkin se kilpailun tunnelma siinä ja tietty itse ajaminen. Niistä koostuu sitten. On suunnitelmia alkavalle kaudelle. Mitä kilpailut tässä mielessä ensimmäisenä on tai kesän aikana tähtäimessä, niin ainakin pitäisi päästä muuta. Ne ei mitään suuremmin, mutta tuolla kyseisellä vehkeellä on ainakin huittisia ajamaan, että alkukaudesta, mutta ei vielä oikein mitään muuta. Sen näkee sitten, kun tulee aika nähdä. Niin, sen mukaan mitä romuja on iskussa. Joo, kyllä niitä mukavia kilpailuita ihan lähinurkisti on paljon. Katsotaan sen. Mitkä sun parhaat puolet on kilpailijana? Sanoppa. Mä oikein osaa siinä sanoa mitään. Jännittääkö vielä ennen kilpailua? Kyllä se nyt vieläkin ja varsinkin ekassa lähdössä ja sit jos johonkin finaaliin pääsee, niin siellä vasta jännittääkin. Panokset kovenee. Joo. Onko tämän touhun järkevyys joskus mietityttänyt? Melkein joka kisassa. Lopettaminen käynyt joskus jo mielessä? Melkein joka kisassa. Joo. Kalusto on valmiina tulevalle kaudelle. Tää nyt taitaa olla likipittää, mutta se nyt on aika lailla ainoa, että on tuo toisia reraata jossain pitkin tonttia mädäntymässä, mutta siinä on nyt kone vielä kesken, mutta ehkä se siinä kesän mittaan sitten tulee. Aika näyttää. Joo. Millaista kilpa-autoilijan kuuluu ajaa yleisessä liikenteessä?
No mähän en tähän ole mitenkään hyvä sanomaan yhtään mitään, mutta kyllähän se totuus on, että lain mukaan. Ja siinäkin virheistä ehkä ottanut. Joo, nimenomaan virheistä opittu. Se on. Onko jotain muuta mielessä nyt sitten? Jokkiko se liikkua tai yleensä mihin vaan? Eipä tässä kai mitään. Ainakaan mitään kameralle voi sanoa, että eiköhän se ollut tässä. Selvä. Kiitos. Kiitos. Mä en tiedä, pitäis tähän alkuun sanoa jotain. Jos tykkäät. En tykkää. Se on hyvä alku. Joo. Kukas sä oot ja mitäs teet työksesi? Jalavikon Ari. Täällä Euron peräkulmilla asusteleva Virttaan poika. Ja Loimaalla metallihommia, että hitsaustöitä pääasiassa tehdään. Parhaita maatalouskoneita, Multivan merkillä siinä. Joo. Kauanko sä oot ajanut kilpaa tai ollut mukana näissä touhuissa? 95 vuodesta silloin aloittelin itse ajamaan, mutta touhuis sillain mukana, että serkku aloitti 85 rallin ajamisen Alirantalan Kari. Ja siitä asti on niin kuin hyvinkin aktiivisesti seurannut ja sitten päässyt silloin tällöin mukaan kilpailuihin ja seurannut tosi tarkkaan juu siitä niin kuin silleen voin sanoa, että jollain tapaa mukana on. Niin. Milloin kautta miten sä oot joutunut tähän pyssykulan laumaan? No kyllä se on ajautunut ton Klopin kautta, kun Eemeli siitä Eetuun tutustui ja Eetu sitten oli ruvennut puhumaan porukkaa mukaan Eemeliä ja sitten Eemeli rupesi sitä puhumaan mulle, että siinä voisi olla hyvä sakki. Että siellä on hyvä meininki ja saa jeesiä näiden romujen parsimiseen ja osaavat meitä paremmin korjata näitä. Siitä sitten ajauduin mukaan kanssa. Joo. Millaisilla autoilla sä oot ajanut ja mikä on tähän asti ollut semmoinen suosikki? Tähän kohtaan varmaan mä tein semmoisen videon pätkän, niin me varmaan pistää. Joo, otetaan näistä videoa, kun meillä silloin kivikaudella oli tämmönen tallennustapa, että tuli oikein niinku paperikuvia. Näitä ei oikein muuten saa, niin otetaan näin. Tuossa on ensimmäinen kilpuri Ralli Escortilla 95 vuonna. Siinä ollaan lähdössä ihan ensimmäiseen kilpailuun. Siisti peli silloin vielä. 1600 kenttiläisellä. Sen ajan herkuilla. Ei silläkään ihan kauhean kauan sitten tarvinnut ajella kyllä. Ensimmäisenä kesän silloin se Laihia sprintissä. Siellä tunnetuspaikassa kippas sit nurin, kun haettiin vähän rajoja heti ja ne löytyi. Se meni tolleen ja siinä vaiheessa oltiin sitten jo ilmoittauduttu seuraavaan kilpailuun ja meinasin, että näinkö nyt sitten peruutaan, mutta kaverit sitten yllytti, että älä nyt hättäile, että heillä on sellainen rullaava Escortin koppa, että vaihdetaan tästä tekniikka suunnilleen ehjänä pysyy. Vaihdettiinko sitten vissiin viikossa. Vaihdettiin tohon koriin ja sillä päästiin sitten harrastamaan ja se olikin huittisis sitten taas jo seuraava kisa. Siinä sitten ensimmäisellä kierroksella hajosi kardaani tosta autosta. Siellä oli sitten kaveri Virttaalta kippasi omaan välikoppa Escorttiin aika romuksi sinne peltoon. Niin kaveriporukka lähti sitten irrottaa sinne autosta kardaania, niin mä pääsin toiselle lenkille. Sillä aina kardaani heitettiin tohon paikkaan. Ja mun meni sitten toiselle lenkille, meni kone tästä. Et kyllä tää niinku sillä heti alkoi tää mun harrastustouhu, mitä se nyt on jatkunutkin sitten. Melkein ruunanen aina. Ja siinä on sitten vähän eri aikakausilta sama härveli. Että tää auto oli kauan. 95 vuodesta sitten
Sitten pitkälle yli 2000 vuonna, oliko se 2008 tai jotain kun tämä sitten vaihtui tähän välikoppaeskorttiin. Tää olikin mieleinen härveli kans kyllä tämä välikoppa, se kun saatiin oikein mieleiseksi, paljon siihen muutostöitä tehtiin ja Eskun VM teki siihen uuden koneen silloin, sit se puhui hienosti. Sitten olisi 209 heppaa vääntöä, en muista, mutta hieno se oli vettää kyllä. Se parku nätisti se auto ja oli sit loppujen lopuksi kyllä hyvä. Hyvä, että se istui näppeihin mukavasti toi peli. Se vaihtui sitten Bemariin joskus, se oli 2015 varmaan. Tuli toikin pitkään nurkis kyllä toi auto. Bemarista ei paperikuvia olekaan, ne tulee sit varmaan meidän editointioperaattori varmaan pistää niitä sähköisessä muodossa tähän perään johonkin videon perään. Sitten on se Endurance Volvolla muutamaan kilpailuun pääsin tohon tiimiin ajamaan mukaan nyt parina vuonna varmaan. Olin siinä mukana jokuisia kilpailuita. Se oli tosi suosittua silloin toi Endurance silloin sen touhun alkuaikoina, mutta tulikohan siihenkin sitten jotain sääntöhommia siihen sitten varmaan tuli, että minkä takia se rupesi hiipumaan. Se tehtiin kanssa vaikeaksi se touhu. Ja sitten jokkis touhut alkoi. Siinä on ihan ensimmäinen kokeilu jokkisautolla, niin oli täällä on oikein legendaarinen TKR-tiimi, Tuiskulan Kone ja Romu Racing. Siinä sain sen porukan mukana pyöriä ja siinä on jo kavereita tuolta Virttaalta ja tuosta Köyliöstä Nortulla siinä päätirehtöörinä itse. Ja kai ne sit yllyttivät penteleet, että ajahan tuolla Mersulla joku kilpailu. Ajoin sillä laitilla sitten ja sillain siinä tietty sit kävi. Et omaa autoa sit äkkiä katsoa, että kyllä tätä täytyy lisää täytyy saada. Ja sit tuli oikein Volvo. 142 vanha rallycrossiauto. Koppa oli rallycrossiautosta. Oli oikein kunnon tappikoneella P20. Tappirytinä koneen. Sillä päästeltiinkin aika paljon sitten. Sitten varmaan eniten mitä tohon aikaan noista mun jukkisautoista mitä silloin oli. Vaihtui sitten niin jossain kohtaa kun se vaihtui tai Helinin Ramin kanssa juuri tehtiin vähän vaihtokauppoja toiminin Ramille ja mulle tuli toi. Se on oikein kulttimainen niitä ja tää Mitsu. Se tuli meille sitten vielä toisen kertaankin yhdessä vaiheessa, mutta siitä varmaan tuoreempia kuvia sitten siinä tulee myöhemmin. Tässä nyt sitten sähköisenä kuvina vielä ja Emelilläkin varmaan siitä on kuvia näytillä. Tossa on Volvo vielä ja rautasänky Volvon kanssa vedetään tiukkaa kisaa. Siihen voisi melkein heittää tähän haasteet. Vedetään sitten Pyykön kanssa nuoruuden innolla taas kunnon vääntöjä tuo pappoluokassa. Ensi vuonna joskus. Tai joskus. Haaste on heitetty. Sen tähän kohtaan sitten siinä tulee kuvia vähän tuoreimmista romuista. Joo. Siihen perään. Siinä videolla mä selostin vissiinkin jo jonkun verran, mutta sen ensimmäinen oli Eskortti tonni 600 kenttiläiselle. Joo. Ja sitten tuli sen jälkeen toinen Eskortti, se oli alkuun kanssa sillä kenttiläisellä, mutta sitten se vaihdettiin 2 tonniseksi jossain vaiheessa, sillä ajeltiin aika kauan ja sen aikana sitten tuli tätä
jokkiskohellustakin mukaan. Siellä ajeltiin 142 Volvolla, sitten oli se huikein Mitsubishi Galantti. Ja sen jälkeen oli yksi välikoppa Escortti Volvo tekniikkainen. Joo, siinä oli jokkisautot, mitä silloin oli siinä 2000-luvun puolivälin paikkeilla. Niihin aikoihin tuli välikoppa ralliauto, vaihtui se vanhakoppainen rallieskortti, vaihtui sinne välikoppa eskorttiin. Sillä ajeltiin kanssa aika kauan ja se vaihtui sitten, tai sen mä myin pois ja sitten jonkun ajan päästä siitä ostin tuon ralli Bemarin. Sitten on vähän endurance-touhua ollut siellä parina vuonna ja sen semmoisen sitten on näitä jokkishärveleitä nyt ollut, kun en rupes harrastaa, niin niistä tulee kuvia sinne sitten kanssa. Kans, että niitä on ollut sitten erinäisiä Volvoja aika paljon. Ja mieluisin auto, niin kyllä se melkein täytyy sanoa, että kyllä se välikoppa ralli Escort siinä, kun saatiin oikein hyväksi, sitä tehtiin paljon muutoksia, niin siitä tuli kyllä hyvä. Se oli oikein kilpa auto. Mutta kyllä tämä ralli Bemari, tämä on hieno auto harrastaa ja hieno ajaa. Ehkä niistä joku, ja jokkisautoista, niin kyllä pari niistä 200-sarjan Volvoista on ollut mieluisimpia. No kyllä siellä 2000-luvun puolivälissä, kun oli se välikoppa jokkisauto, niin se oli kans, siinä olisi ollut potentiaalia, se olisi ollut hyvä auto, mutta se ei oikein niin toiminut meidän aikana koskaan. Mutta se olisi voinut olla hyvä auto. Et siinä varmaan. Okei. Sekin vielä löytyy kyllä tiimistä se auto. Se on yhden kaverin pihalla odottamassa siellä parempia päiviä. Niin. Sekin joskus voi palautua kilpailuun. Ehkä joskus. Ehkä. Onko sulla millaisia tavoitteita kautta haaveita auto-urheilun harrastuksen suhteen? Kyllä tässä nyt tavoitteet jo alkaa olleen tuhkattu, mutta haaveita täytyy olla. Totta kai niitä täytyy aina olla, mutta en mä tiedä, jos jokkista no ajellaan silloin tälle olisi se hienoa, vaikka pyssykyläryhmän lähtee joskus siihen, jos saatais vaikka sellainen koko joukkue tonne koottua siihen Classic League, tai nykyään se on SV-kuivaus, Väreen sponssaama kilpailu. Joutsassaksi nykyään ajetaan sitten, vai Hollolla Säettiemään, kun se on kukonkoilussa. Eikö se Joutsassa ole nyt? Sinne on siellä hieno porukka kyllä vaikka joskus saada. Ja onko ihan vuoden, 2 vai 3 sisällä, mutta joskus olisi hieno saada joukkue sinne. Se olisi aika makea. Mutta muuten sitten tätä jokkistouhua tällainen, mitä nytkin touhuttu. Ei välttämättä mitään isoja kilpailuita, mutta kunhan päästään tällä jengellä harrastamaan, niin se on aika hienoa. Ja rallia täytyy päästä ajamaan. Se nyt on, jos ei sitä haavetta ole, niin sitten ei ole mitään järkeä missään. Mutta se on sillain sit vasta, kun tulee siihen mahdollisuus, että pääsee ajaa useampia kilpailuita. Ei se ole, jos ajaa kilpailun tai 2 vuodessa, niin ei se sitten oikein innosta sitä, että sillain saada, vaikka se joskus hajoisikin, niin ettei se katkeisi sitten taas siihen vuodeksi pariksi. Että sillä että se taas alkaisi vähän sujumaan. Joku sarjan ajaminen, niin semmonen on haaveissa. Kuulostaa hyvältä. Onko sulla ollut jotain kisoja, joissa sulla olisi halu menestyä oikein hyvin? Jotain tiettyjä kisoja? Ei nyt ole kyllä sillainen. Jos jossain tulee menestys, se on aina plussaa, mutta ei nyt mitään tiettyä kilpailua, ei sellainen ole mielessä. Ja ralli on varmaan sulla tähtäimessä sitten vaiheesta perustella. No juu, ilman muuta. Rallihan se on melkein elämän tarkoitus. Mutta kyllä jokkista tällä samalla kaavalla, mitä nyt ollaan ajettu, että hyvä porukka, niin tää on hienoa kanssa. Joo. No, mistä sulla on sitten alkanut innostus auto-urheiluun?
Ja kyllä se innostus on alkanut just sieltä ihan Kakarasta saakka jo ennen kuin se serkku rupesi ajamaan. Niin ennen sitä jo innosti nämä touhut mutta sitten kun se rupesi ajamaan ja sen kaveripiiriin kuului Rissasen Jorma, FA-cupin kestomenestyjä 90-luvulla. Niiden juttuja kuuntelin ja sitten pääsi joskus kyytiinkin ja kyllä se sieltä sitten niin oikein se varsinainen kipinä räjähti ja sitten joo, kyllä se sieltä niin lähtenyt ja sitten kun rupesi pääsemään ralleja katsomaan ja jokkiskisoja ensimmäisiä siinä 80-luvun puolen välin paikkeilla, niin kyllä se ihan selkeetä oli, että ei tässä oikein ihan niin paljon innosta mikään muu. Joo. Ja se varsinaisesti niinku olisi jo silloin ollut intoa tuohon nuorten luokkaan jokkikseen lähteä 15-vuotiaana. Mutta eihän siinä, kyllä mä sitä kotonakin puhuin joskus ja vanhemmat, juu, semmosia hienoja juttuja. Mutta eihän siinä mitään mahdollisuuksia tietenkin mitenkään olisi ollut. Vanhemmilla ei mitään moottoriurheilutaustaa eikä mitään semmoista, eikä kotona olisi ollut vetoautoa edes, eikä mitään korjaustaitoja näille härveleille, eikä et ihan niinku nollista olisi tarvinnut lähteä kaikkeen kalustoon ja työkaluja, joka on oikein juuri mitään, eikä korjaustaitoja niin juuri. Kaikki tälleen, niin kyllä se sit hyytyi siihen se haave, että käytiin sit kattelee vaan. Ja sitten niinku ensimmäisiä työpaikkoja sain siinä 94-95, niin silloin sit hommasin sen ralliauton itse ja sit rupesi olemaan kaveriporukallakin jo vähän ajokortteja. Mutta ei meillä silloinkaan kotoa vielä mitään vetoautoja mitään ollut, mutta sitä saatiin sitten jonkun kavereista vanhemmilta koukullisia autoilla. Säälistä varmaan antoi, että pääsee Repponen leikkimään rallikuskia sitten johonkin. Ja kaverit lähti jeesaamaan, kuskaamaan kisoihin ja huoltoon. Sitten niin ensimmäinen sponssi oli lavaisuutari, mikä lukee tuossa ensimmäisen ralliauton konepelissä, mikä vielä siitä on jäljellä. Se lainasi meille peräkärryä, että se rupesi tukemaan heti hienosti se Oripääs toi firma. Mä joskus siltä sitten kysyin, että Mats, kun kärryä saa lainaksi, että olisi tämmöinen harrastus meille, niin se lainasi sit. Ja se oli eka sponssi ja siitä tämä touhutus sitten on lähtenyt. Niin. No onko sulla muita harrastuksia tai nykyään tai ollut joskus nuorempana? Liian vähin on jäänyt, mutta kyllä kyllä me kakaroina siskon kanssa oltiin melkein niin asuttiin aina vapaa-ajat jossain urheilukentillä tai juoksupoluilla tai hiihtolatujen vieressä, kun vanhemmat oli virtaan nousun aktiiveja oikein, niin kuin, että ne valmensi ja kuskaili kylän kakaroita ympäri kisoihin. Ja siinä kilpailtiin sitten kans siskon kanssa. Ja siinä sporttailtiin, mutta se sitten teiniänsä alkoi aika pahasti jäämään, kun tuli tytöt ja tupakit ja kapakit ja muut kylällä hillumiset enemmän mielenkiinnon kohteeksi. Silloin se sitten jäi aika lailla, mutta kyllä mä tossa sit rupesin sporttailemaan taas. Juoksen oikein paljonkin niin alle 30-vuotiaana. Silloin kävin maratoneekin juoksemassa ja niin meni jokunen ja puolimaratoneja kymmeniä. Et siinä tuli niinku uudestaan sitten taas isäukon kanssa niinku yhteinen harrastus. Se oli ihan hienoa. Siinä käytiin kilpailureissuja vielä pitkiäkin reissuja, niin siellä sai juteltua niinku kaiken näköisiä, kun oltiin vähän paremmin samoilla aloilla mitä nuorempana. Se oli tosi hieno, kyllä tuli uudestaan se harrastus siinä kohtaa sitten. Mutta kyllä se nyt on sitten taas liian vähin jäänyt. Kyllä mä nyt vieläkin tuolla mettissä kävelen ja fillaroitten ympäri, mutta se on sellainen hiljaksi. Välillä pysähtelen varmaan minuutiksi parissa katteleenkin ympärille, että mitä kaikkea oli. Se on semmoista, että ei se kauheasti kuntoa kasvata, mutta ei ne varmaan heikennä semmoisia. Kalastelua ja skeittausta, niitä oli kans joskus nuorena. Okei. Semmosia on. No sitten
sponsorit ja tukijat näytettiin jo kerran, mutta kerro Joo. mitä sulla on ollut joskus? No, kyllä niitä kaiken näköisiä on ollut, jos näistä nyt mitä täksi vuodeksi ei ole muuta sovittu kuin nämä JM Motormedia, Joonaksen touhut, se on huippuosaaja noissa kuvaushommissa, videokuvausta ja valokuvasta. Sitten työkalumarketti, niin sieltä saa kaikki kyllä mitä tallitouhuissa tarvii. Työkalumarket.fi katsoo, niin sieltä löytyy kaikki työkalut ja hiomatarvikkeet ja hitsausvälineet ja ihan mitä vaan työkaluja voi tarvii niin sieltä. Tuo Sylkkipaino 100 paita. Se on Euros toimii, sieltä tehdään painotöitä ja tarrat ja meidänkin tulee tiimin noi T-paidat ja kaikki tarrat ja kaikki tulee sieltä. Et siinä on nää, ja sitten Veikon Väri Eurossa. Siellä maalaus- ja remonttialan tarvikeliike. Ja Euromaster Huittinen. Se on tukemassa, nämä kaikki on tukemassa niin koko tiimin sakkiin. Sitten meillä on omia toi KA-tiimi. Sitä KA-team.fi yhteenkirjoitettuna, niin se, että jos haluaa rallielämyksiä tai kyydityksiä tai koko illan viettoakin virkistysiltoja työporukalle tai muuta ralliviritteistä, niin sieltä kysymään tarjousta. Sieltä sitten on AV-koneeksi, Punkalaitumen suunnilla toimiva huoltofirma, autohuoltoja ja rengaskauppaa ja sen semmoista. Niin kannattaa ottaa yhteys siinä. Sitten Susanna Käänteen toiminimi, niin on Virtaalla toimiva niin pitopalvelu ja leivonnaistouhuja ja näitä. Ne hoituu siellä. Ja sitten on tää koko Pyssykylän lauma. Niin tää on kans hyvä yhteistyökumppani. Ja kotijoukot tietysti, tosin en ole kyllä neuvotellut, vieläkö löytyy ymmärrystä täksi vuodeksi tähän hullutteluun mutta luotetaan nyt sekin sit vielä. Siinä ne on nyt mitä tälle vuodelle on sovittu. Onhan siinä niitä. Lisääkin mahtuu. Mahtuu, kyllä juu. Teetkö sä, tai ootko sä mukana noissa, tai oot varmaan, mutta näissä tallitouhuissa, viihdytkö sä siellä ylipäätään? En mä mikään himoruvaiho ole. Jos ei tarvitsisi näitä romuja parsia, niin en parsis. Mutta kyllä se on alussa saakka ollut selkeä. Et jos tätä hulluttelua meinaa harrastaa, niin se on kyllä ihan välttämättömyys. Kyllä siellä tallissa täytyy touhuta kanssa. Mutta en mä itteni kovin hyväksi mekaanikoksi voi kehua kyllä. Et jos tulee jotain kyllä moottoristakin perushuollot ja tommoset saan tehtyä, mutta jos vaikka he lähtee alakerta palasiksi ja sieltä on venttiilit solmussa ja puolet tarvitsee uusia tai tarvitsee laskea jotain palotiloja ja muuta, niin kyllä siinä tarvitaan järkevämpää päätä, mitä muuta löytyy. Kyllä niistä tarvitaan jeesiä. Ja no sitä jeesiä hyvin löytynytkin kyllä. Onneksi aina kaveriporukassa on aika hyvin hyviä tekijöitä. Että niiltä saa apuja sitten. Neuvoja ainakin, jos ei ole kerkeä. Tuo meidän tiimissäkin on hyviä tekijöitä kanssa. Mutta se on, kun näitä romuja on niin pirusti, niin heillä on itsellä kanssa on tekemistä aika paljon niiden omien lehkeiden kanssa. Ei ne näitä meidän helvetin rakkineita aina kerkeä parsimaan. Jeesiä tarvitaan. Onko sulla jotain, mitä sä teet mieluusti tallissa? Kyllä mä melkein noita jotain, kun alustan tuentoja ja muita ajettu pyöriä solmuja. Tämmöisiä ja korihommia ja hitsaushommat ja tämmöiset. Niin kyllä mä niitä ihan hoitelen kyllä. Ja puuttaushommat ja tämmöistä muuta. Kyllä toi tekniikkapuoli melkein semmoista on ja että niihin mieluummin annan jonkun muun tehtäväksi, kun tulee paremmin. Ja sähköhommat, vaikka mä käsitän monesta hommasta oikein huonosti, niin sähköhommista vähän vielä vähemmän. Ne on semmosia sitten, että kyllä parempi kuin en koske, niin ehkä voi toimia. Niin. Okei. No mikä sua vetää radoille tai kilpailemaan ylipäätänsä? Mikä siinä on se juttu? Kyllä se
kyllä se ajaminen siinä se juttu on. No rallissakin kun ajaa sinne AT-asemalta vaikka lähtöviivalle. Ja siinä sitten alkaa lähteä 5 sekunnista alaspäin numerot pyörimään. Sitten lähdetään lataamaan sinne pätkälle. Soraa ropisee pyörän kaari ja pirun hyvä pito renkaissa ja kori vähän rämisee sellainen sopivasti ja vehkeet toimii hienosti ja sitten se lähtee sujumaankin vielä. Kyllä siinä joku vaan on, mikä siinä innostaa. Vaikea sitä on selittää semmoiselle, ketä ei ole innostunut tästä touhusta tai ei kokenut sitä tai ei halua edes ymmärtää, niin en mä osaa selittää mikä tässä kiehtoo. Joku tässä kiehtoo. Joo. No, millaista jokkisväki sit yleensä on? Onko sulla tuottaen kavereita kisoista tai varikoilta? Täysiä mulkkuja. Niin. 0,5%. Ei vaan, kyllä melkein on kaikki niin hienoa sakkia kyllä mitä tuolla vastaan tulee. Että on tosi hieno porukka ja melkein kaikilta voi mennä kysymään jeesiä ja melkein ketä vaan voi tulla mieltä kysymään jeesiä. Mutta on se kyllä melkein mikä vaan harrastusta saa autourheilun piirteet, ettei se ole pelkästään jokkisporukka. Kyllä rallivarikoilla on ihan sama meininki. Et se riippuu ihan millainen itse suhtautuu muihin ja millainen suhun suhtaudutaan. Niin. Kyllä se, mutta on nyt sillä lailla hienoa sakkia kyllä ja on tullut uusia kavereita oikein tässä nyt ei Emelin harrastuksen aikana, mitä on enemmän ruvennut taas jokkisympyröitä pyöriä, niin on tullut tosi paljon lisää kavereita ja ihan niitä sakkeja just kun aloitti silloin ajamaan, kun Emelikin aloitti, niin heidän vanhempia ja muuta. Kyllä voi sanoa, että on tullut ihan ystäviäkin. Ja nimenomaan tämän tiimin kautta niin on tullut sillä niin tiimiläiset nyt on melkein perhettä jo. Keskenämme sätätään ja kirotaan ja naurataan ja kaikki melkein jutut käydään läpi, mitä vaan voi olla. On tullut. Se on oikein hyvä sitten. Onko tämä harrastushalli tai ylipäätänsä autoharrastus ollut edes sellaista, kun sä silloin joskus etukäteen ajattelit? Parhaimmillaan on. On silloin, kun sujuu vähän sinne päin. Ja sitten just kun pääsee ajamaan paljon, niin kyllä se just sitä on, mistä haaveili, mutta se vaan niin hyvin harvoin onnistuu sellainen, mitä niin kuin haaveilu on. Mutta kyllä se monilta osin on sitä, mutta paljon on just semmoista, että sikku tökkii, niin kyllä kovin kanssa tökkii. Ja rahoitusta tarvitsisi pystyä jotenkin hoitaa jostain niin älyttömästi vielä enemmän, mitä koskaan ymmärsikään. On se, monilta osin on. No. Kerros joku muisto oikein todella pienen mennästä kilpailusta. No, näitä olisi kans aika monta. Otetaan kahden semmonen perätteisen kisan sarja, mikä meni oikein mönkään. Ja missä ei syydy mikään. Se oli sprinttiä tuolla sillä keltaisella sprinttieskortilla silloin niin 2008. Oli Urjalassa sprintti, se oli sellainen rata, sitä ei nyt ole ajettu varmaan ainakaan 10 vuoteen enää. Se oli siellä Urjalan keskustan ihan vieressä melkein. Ja siinä oli ensimmäisen kierroksen kun lähtöön ajoin. Ihan pirikintä olin tankannut tankin. Sieltä oli ilmeisesti ton huoltusletkun kautta päässyt lorahti, just kun ajoin lähtöviivalle, niin siinä toimitsijat huomasivat ja lorahti bensaa pois. Ja kauhea paniikki pääsi, sieltä vuotaa bensaa. Koneet sammuksi, kauhea hässäkkä päälle. Ei sieltä nyt muuta tullut kuin pieni liraus. No tietenkään sitäkään ei olisi saanut tulla, mutta se nyt tuli. Ja ne ei päästäneet mua lähtöön sit ollenkaan. Ja siinä kauhean ahdas menotie siihen. Siinä oli letkaa monta kymmentä autoa mun perässä jo. 100 metriä varmaan sillä lailla. Kaikki joutui peruuttelemaan pois siitä edestä. Mä en sano jäädä mihinkä senttiä varteen odottaa, kun ei siinä ollut paikkaa. Et mä olisin jäänyt siihen murjottaan sitä sitten. Ja muut olisi saanut ajaa kierrokseen. Kaikki siirtymään pois edestä. Ja mä sieltä paulattelin kauheasti nyökkäilin siinä, kun perjoittelin kanssa pois.
kaikkien muidenkin meni sit keskittymät kaikki ihan pieleen siinä. Köröttelin sit varikolle takaisin. Ei mitään. Siinä oli sit bensan pinnat ja kaikki laskenut sillä, että ei sieltä enää mitään loiskahdellut. Eikä siinä olisi varmaan kysynyt pätkellekään mennessä mitään sen enempää sitten enää tullut. Mut kumminkin, sit lähdin toiselle kierrokselle sille päälle sit jo ajamaan. Mä menin sit, nyt vedetään sillä, että tiedätte perkele, että mä oon mukana. Muistatte, nyt tehdään semmonen aika. Mä lähdin sit lataamaan aivan niinku oikein miesmäisesti. Siinä oli sit muutama 100 metriä lähdöstä, mä muistan hyvin vielä, se oli sellainen täysillä ylivedettävä nyppy. Siitä vedin täysillä yli, mutta sen jälkeen sitten olisi tämmönen vähän käsittelyä, että himmailenkin 100 metriä ja sitten oikein risteys. Eihän siellä ryvettiin sitten jossain kivikossa ja lumihangessa jo siinä. Perkelissä nousi sieltä vielä, olisi pitänyt jäädä sinne sitten jo senkin. Siinä on sitten vissiin jo J.M. Motormedian nuori, silloin hyvin nuori kuvaaja Joonas vissiin, se on tallentanutkin siellä, kömmittiin siellä pitkin hankia ja se nousi siitä ylös sitten vielä, mutta ei kun sit entistä enemmän latausta päälle. ei käsittänyt, niin vedin sit pari kilometriä eteenpäin varmaan semmonen nypyn yli vasen siinä. Siinä oli pirun syvät urat jo, veti yhtä uraa siinä vaan pääsikin ajamaan. Leikkasin vielä entistäkin ahnaammin se. No siellä oli sisällä sit semmonen vaaniva kivi, sieltä se napsautti tuohon vanteeseen tolppa hajalle ja raidetanko poikki ja mitä kaikkea siinä mahtui, se putosi koko pyörä alta pois sieltä. Siinä se sinne peltoon sitten aika pitkälle oikein pysyi ihme kyllä onneksi pystyssä siitä vielä. Sieltä se sitten kisan jälkeen saatiin. Ja niin siinä oli sitten vielä tuttuja totta kai katsomaskin sisäkurvissa. Äijät nauriski, siinä on tommonen vaaniva kivi. No niin, tuntui olemaan, mä huomasin, näin hienolta näytti kun pyörä roikkui ilmassa tuossa. Joo, hyvältä se tuntuikin. No, sieltä sitten saatiin jalan hinausautolla ja piikeillä nostettua kärryn kyytiin kisan jälkeen. Sitten lähdettiin kotiin päin. Tultiin tosta Virttaan ohi, että toi kloppi oli vissiin joku vajaa 3 vanha silloin, tai siinä paikkeilla, vähän yli 3 ehkä. Käytiin hakemaan mun vanhempia tykköä se kyyti. Lähdettiin tänne Euran suuntaan ajelemaan, niin sit loppui huoltoautosta polttoaine tuohon Säkylän ja Virttaan väliin. Siinä meni sit tunnin verran, kun Köyliöstä sain yhden kaverin kiinni tuomaan naftaa. Nyt päästiin kotiin jo. Sitten mä kotona vaihtelin siinä viikolla noin, mitä etupäästä oli hajonnut. Hammastammut ja ohjauksen osat pyörän tuen, mitä kaikkea siellä sitten oli. Mulla oli osat onneksi siihen, tai onneksi niin. Parempi kuin ei olisi ollut. Vaihtelin ne siihen. Ne tolpat kun vaihdoin eteen, niin se oli jonkun verran löysemmät jouset. Kattelin sinun tallisia, että olisi vähän matalamman näköinen keulus, mitä se on ollutkaan. Ei mitään, että kyllä olkoon tommonen. Et mennään Kankaanpäähän sprinttiin, siinäkin oli ilmoittautunut jo. Päästään ajamaan se, ettei siellä mitään kovin isoja hyppyjä eikä mitään, että kyllä noin matalampanakin siellä menee. No, seuraavan viikonloppuna sitten oltiin siellä Kankaanpäässä ja ajoin ensimmäisen kierroksen lähtöviivalla. Mulla oli aika iso numero, ihan lähtöpään numeroita, oli suojakeli. Ja oli lähtöön tullut sit jo tommoset urat. Se on vähän liian matala eskortti. Sehän jämähti pohjan varaan siihen lähtöviivalle. Taas oltiin lähtöviivalla jumissa. Siinä sit meni aika monen muunkin lähtöminuutit ja ohitte, kun ne kaikki kantaa mua pois siitä viivalta eikä sit mihinkään lähteenkään hinuri. Siihen tarvittiin taas. No ajoin sen köröttelin sit kun pääsin siitä joskus pois, niin koitin ajaa nopeasti vaan pois alta, että nyt kenenkään tukkana siellä sitten enää ole. Kaikki muut sellaiset uudet lähtöajat ja silloin tulivat sieltä. Toiselle kierrokselle sitten oli uho taas pikkasen paljon. Menin se vetästäänpäs kunnon aika. Lähdin taas sitten kiskomaan aika paljon. Sitten se oli jossain puolivälin jälkeen taas, kun vähän sisäpenkka honasi vasurissa, piruisot urat siinäkin. Kynnetty sieltä kuntalo-ojan pohjaa. Kypsin kanssa sisäpenkka vähän honasi ja sinnehän se pyöri katolleen sinne peltoon sitten ratkina. Se joo, ei siitäkään ihan kauhean paha. Ei siinä pelteisiin meni jonkun verran kanssa. Mä en muista hajoisiko laseistikon muuta kuin tuulilasiin varmaan. Et sen ihan ajettua sieltä sit kisan jälkeen sain pois kyllä sieltä pätkän varresta. Kyllä ne melkein oli pari semmoista kilpailua, mitä ei nyt ihan välttämättä olisi tarvinnut olla. Joo.
jokkiskisoista mun tuli mieleen tuo sama, minkä Eemeli tuossa jo sanoikin, että se vauhtipyörän räjäytysreissu. Se oli semmonen, mikä olisi voinut ehkä jäädä kyllä kans kokeilematta. Ja sitten on toinen jokkispettymyskisa on kyllä Somerolla. Olisikohan se ollut joku SJM, se on perinteinen kisa siellä. Tai joku muu kumminkin Somerolla ajettu. Niin se oli kyllä kans semmonen, mistä jäi aika katkerat fiilikset vähäksi aikaa. Siitäkin löytyy tapahtumia sieltä 22 vuodet Pyssykylän kausikoosteesta. Et siitäkin varsinkin se mun inkaarista siitä näkyy se yksi lähtökolinat. Niin vieläkin haluaisin mettästää siitä video ulkopäin kuvattuna jostain sieltä katsomosta. Taikka lähtö suoralta sieltä autojen takkaa jostain, mitä helkuttia siinä oikein tapahtui. Mä sitä lipun sain kyllä. Mä en sitä aloittanut sitä hässäkkää. Mutta se oli jo yksi semmonen. Oli siellä vähän muutakin ohjelmaa. Kerro sitten joku mukava muisto kisoista, joku mikä on mennyt oikein todella hyvin. No rallipuolelta tulee aika tuore muisto mieleen, tai sillain tuore, että mitä tässä nyt viimeksi on rallia ajettu. Tässä nyt monta vuotta taas ettei ole ajettu yhtään. Mut 19 vuodelta kaasujalkaralli Temarilla. Niin se oli hieno kisa. Ja siihen sai vielä huoltoreissun, sain kavereita tuolta Virtta ja Oripäin nurkista, vanhoja tuttuja, niitä kun on ollut mukana silloin jo melkein niin kuin alkuaikoina. Se oli senkin puoleen hieno. Ja se lähti ihan hyvin sillain liikkeelle. Sain heti kakkos- ja kolmospätkällä jo luokkapohjat siellä. Ja sitten sit 3, 4 ja 5 pätkillä vissiin vähän jäätiin. Siinä oli noita, olisiko meitä ollut 8 luokasta tai 7, en muista ihan varmaan, joku sinne jäi jo ykköspätkälle heti. Mutta oli kovia kilpakavereita, näitä vanhoja tuttuja jo pitemmältä aikaa rallikavereita. Ennen kanssa ennen kehitetty kilpaa, että Konosen OP tuolta Porista. Oikein perinteinen porimies, päättäväisyyttä löytyy. Ja sillä on nyrkkeilytaustaa, se osaa keskittyä olennaisiin. Se on kova haaste ollut aina. Sen kanssa on hienoja kilpailuita, saatu ajaa ennenkin. Niin se siinä oli haastamassa ja sitten oli toi Peipon Kimmo, Matiaksen isä Typeröllä Hondan kanssa siinä. Niin niitä vastaan oli tiukkaa vääntöä, ihan koko kilpailun ajan. Et siinä sit jäin pikkasen, mä olin varmaan joku 3. tai 4, kun lähdettiin seiskapätkässä. Se oli tuttu pätkä tuo lähellä Virttaata, Oripään Latvan nurkissa. Tuttu tie, siinä mä mietin, sain oikein sen päättäväisyyden itselle päälle, että täällä ette mua voita, ette perkele vaikka mikä olisi. Ja onnistuinkin lataamaan oikein kunnon useamman sekunnin pohjat sille pätkälle. Et se on yksi pätkistä, mikä on onnistunut oikein niin ajollisestikin oikein niin hienosti. Tässä niin viime aikoina, mitä on päässyt ajamaan, niin hienoimmin onnistuneita pätkiä. Sitten vähän rupesin himmailemaan liikaa, varmistelemaan sitä voittoa, kun mä olin niin kärjissä, olin sitten sen pätkän jälkeen taas. Vähän liian varman päälle otin viimeisen pätkän ja Peipon Kimmo pääsi sitten ajan sen verran kovan pohjat. Se nousi kärkeen, mä olin sitten luokka 2 siellä. OP oli 3. Et se oli, siitä jäi kaikkinensa tosi hieno, se oli hienoa kilpa näin jo koko päivä. Siellä oikein näettiin kilpaa. Jokkiksen puolelta niin on Eurajoen kilpailu. Olisikohan se 22 vuosi varmaankin. Varmaankin, joo. Täytyy olla, meillä oli se tosi hyvä 200 polku siellä. Niin Eemeli ajoi nuorten 2. siellä ja mä olin EVK 3. Se päivä sujuu hienosti ja ajo sujuu ja kaikki sujuu kyllä. Se oli makea. Se on hyvä. Olisiko sulla jotain vinkkejä sellaiselle, jotka miettii jokkiksen tai rallin aloittamista? No sit se on tietysti huomattavasti helpompaa aloittaa, jos perhetaustaa löytyy.
kotona on harrastajia ennestään tai muuta. Mutta jos ei löydy, niin sitten kannattaa ottaa yhteyttä niin johonkin läheiseen oman kylän urheiluautoiluihin ja mennä sieltä kysymään jeesiä. Siellä on parhaiten hommat tietävät. Taikka sitten tulla kilpailuihin. Meille voi tulla juttelemaan varikolle ihan koska vaan ja kysymään niin paikan päältä oikein jeesiä muuta. Niin silloin se tulee kaikkein helpoiten tutuimmaksi. Sitten kun on päässyt siihen vaiheeseen, että niin olisi vaikka auton hankintaa edes, niin kannattaa siihen kanssa joku kokeneempi pyytää sit mukaan. Ettei tietämättömyyskään osta semmoista autoa, minkä kanssa joutuu heti vaikeuksiin. Että saa edes jonkunnäköistä näkemystä siihen. Ja se on kans, että siihen nyt kannattaa sit varautua, että niitä remonttitunteja tulee paljon. Vaikka se sujuisikin se homma, nämä vehkeet tarvitsee silti tallissa tekemistä. Ja aina nämä ei toimi. Siihen kannattaa varautua, että aina tulee vastaan niitä kisojakin, koska tekniikka sohlaa. Ja toinoin, että kannattaa sitten lähteä toimitsijatehtäviin kanssa, kun on päässyt kilpailuun mukaan. Niin siinä tulee paljon tutummaksi kanssa se kilpailun järjestöpuoli. Saa sitäkin kautta niin vähän eri puolta näkemystä siihen touhuun. Ja sitten se on muillekin järjestäjille eduksi, että siellä on joku semmonen, ketä on niin kilpailijapuolelta kanssa. Se kannattaisi enemmänkin kilpailijoiden muistaa lähteä toimitsijahommiin kanssa, kun niistä on aina vajaus. Et tuolla on pirusti semmosia vanhoja jääriäkin, ketkä on kilpailu vuosikymmeniä, mutta ei niitä koskaan järjestelyhommissa näe. Et niidenkin kannattaisi lähteä sinne puolen kanssa mukaan. Tästäkin nyt varmaan pahoittaa joku mielestä taas, mutta jäädät sit saa tulla vaikka kilpailupaikalle juttelemaan mun kanssa, niin jutellaan näistä hommista, mutta se olisi ihan tosi, että kaikkien kannattaisi käydä niissä hommissa kanssa, ettei pelkästään kilpailemassa. Ja vaikka ristiin vähän lajeja, että jos haluaa aina olla näissä jokkiskisoissa kaikissa mukana, mitä täällä päin näetään, niin lähtee sitten vaikka ralliin järjestelyhommiin ja toisinpäin rallimiehet jokkispuolelle. Sillä lailla vähän ristiin jeesausta. Että semmosia ehkä. Kyllä varmaan kauheasti varmaan olisi muutakin, mitä pitäisi antaa vinkkiä, mutta sen nyt kannattaa tulla vaikka kilpailupaikalle kyselemään. Ainakin kilpailuiden jälkeen meillä on aina aikaa kyllä jutella. Vaikka siinä kisan aikana vähän voi tohinaa olla, näyttää, että meillä on pikkuinen hässäkkä päällä aina. Mutta kisan jälkeen sitä ainakin, tulkaa ihmeessä juttelemaan. No kerro Sari vähän, että mikä saa sut oikein hyvälle mielelle? Oikein hyvälle mielelle? Reipas kisailu saa ainakin hyvälle päälle. Sitten mitäs niitä? Kyllä tää on mukava harrastaminen yhdessä ja mahdollisuus harrastaa, niin hyvälle fiilikselle tulee. Ja sit kun huomaa sinne, joku luppaa hoitaa jonkun homman, niin voi luottaa siihen, että se varmaan tulee hoidettua. Se tapahtuu, se voi unohtaa sen homman sit sen jälkeen, että se tulee sit hoidettua kanssa, kun se on luvattu. Tuommoista asiat tekee hyvälle tuulelle, kyllä. No, mikä saa sitten päinvastaisesti oikein sapeen kiehumaan? Jatkuva valittaminen. Jotkut ihmiset kun tulee vastaan, niin ensimmäiseksi ennen kuin kerkeäisi morjistaa, niin ne alkaa selittää, mikä kaikki on huonosti. Mikään nyt mättää. Aina tulee jotain, niin se saa sapeen kiehumaan heti ensimmäiseksi. Ja sit jos harrastustoimintaan tulee pakko mukaan, että se on väkisin tekemistä touhu ja pakko tehdä jotain, niin kyllä se sit kans alkaa sapettaa. Ja laiha kahvi. Jos mä menen kisapaikalle ja maksan siitä ton kokoisesta kupista 2 euroa, no mielelläni maksan, että järjestäjäkin jotain saa. Mutta jos se on laihaa se kahvi, niin se pistää hermo huonoksi. Semmoset. Okei. Joo. No mikä näissä autoharrastuksissa on sitten hienointa kautta parasta?
No ajaminen. Se niin kuin tässä harrastuksessa niin kuin sitä parasta antia on. Et en mä tiedä näiden perkeleen romujen raahaminen ympäri Suomea ja lastaaminen ja purkaminen ja kiukkusten kuljettajien kiukuttelun kuuntelu ja näin, niin en mä tiedä, ei näistä niin oikein sellaista täyttymystä saa. Mutta kyllä se ajaminen, mutta kyllä kaikki muu totta kai tähän lajiin kuuluu. Kaikki kuuluu, noi oheistoimet totta kai ilman muuta, mutta parasta se ajaminen tässä. Joo. Onko sulla jotain suunnitelmia alkavalle kaudelle? Mitä kisoja mielessä? Ei ole mitään. Joku siellä kisoja jokkista varmaan jossain kohtaa kautta ajellaan. Todennäköisesti ei kovin paljon, mutta sen verran mitä mahiksia nyt ilmenee. Että saadaan romuja, iskuja ja muuta. Joo. No kerros, mitkä on sun parhaat puolet kilpailijana? Tää on kyllä paha. Mä noita muita ihmetellyt, kun ei osaa vastata tähän mitään, mutta kyllä tää on hankala. Kyllä mä aika sinnikkäästi koitan pitää sen kaasun pohjassa. Ei sekään kyllä perkele hyvää, se on tullut vähän helkutin kalliiksi. Ei sekään varmaan siis hyvä puoli. No en mä kyllä ensimmäisenä periksikään anna. No ei sekään kyllä ole hyvä puoli, sekin, kyllä siitäkin ongelmia aina kertyy. En minä tiedä. Noi Eemeli ja Eetu, niille olisi voinut sanoa, niiden hyviä puolia on, ne osaa sopeutua eri autoihin hito hyvin. Tuolla sai joku laina-auto, jos omat romut on jo rikki, ja sitten saada äkkiä jostain joku laina-auto, taikka sitten yleensäkin kilpailu joku muu auto, millä ne ei ole ajanut vielä. Ei niiden tarvitse ajaa kuin 1 lähtö tai 2, niin se on niin kuin tutun olosta jo se touhu. Ne tulee niin kuin äkkiä autojen kanssa toimeen. Mulla se ei kyllä käy niin, mutta että niin kuin olla oma auto ja sellainen mä oon ajanut sillä jonkun verran. Käynyt vaikka testaa jossain, et saanut ajaa sillä jonkun verran ennen kuin se rupeaa hiukkavetun tuntuu tuolta. Mutta noin nuoret tuntuu sopeutuvan niin kuin äkkiä kyllä autoihin. Ne olisi voinut pistää omaksi hyväksi puolekseen sen. Joo. No jännittääkö sua ennen kilpailuja? Tarvis jännittää, mutta tässä nyt viimeisimpiä jokkiskilpailuja mitä oli, niin ei ole tullut sitä jännityksen fiilistä. Se on huono. Se on huono. Tuossa kun pääsi nyt rallin lähtövaloihin menemään, varmaan olisi se entinen fiilis tulisi taas. Sais sen oikein sykkään, mutta noin nyt ei oo. Ja kyllä mä luulen nyt kun taas tästä kun saisi oikein kunnon latauksen päälle lähtisi jokkistakin ajaa, niin eiköhän se sieltä, mutta kyllä se tarttis olla mukana se jännitys siinä touhussa. Että siellä olisi vähän niin kuin skarpimpana silloin kyllä selkeästi. Joo. No, onko tämän touhun järkevyys koskaan mietityttänyt sua? On. Okei. No, onko lopettaminen käynyt joskus mielessä? On. Kyllä on. Käy useinkin ja on monen kertaan päätettykin lopetetaan. Mutta tämmönen selkärangaton sälli kun päättää, että lopetetaan, niin ei siitä lopetamistakaan mitään tule. Kohta on taas entinen touhu päällänsä. Ja kyllä mä nyt tossa epätoivohetkin niin Bemariakin vähän tiedustelin, että onko kiinnostusta ostajilla sitä kohtaa. Ja oli, kyllä siinä olisi niin mahdollisia ostajia, olisi muutamakin ilmoittautu, että kyllä sille ilmeisesti ostaja löytyisi, mutta koitan nyt sinnitellä ja pitää sen, kun jos se nyt menee myymään, niin eihän sitten ole mitään järkeä enää missään. Kyllä sit, mä oikeasti luulen, että sit häviää kyllä innostus aika pitkälti moneen muuhunkin asiaan. Et on se käynyt mielessä monestikin juu, mutta todennäköisesti ei ymmärretä koskaan lopettaa. Joo. No kalusto on ilmeisesti valmiina seuraavia kisoja varten. Onko jotain tekeillä? Ei, valmiina ei ole muuta kuin toi auto, mikä tuossa Emelin taustalla oli.
Niin, se on valmiina Eemelillä Huittisten kilpailuun. Mut ei semmoista millä mä ajan, niin ei oo yhtään. Et tos vois kuvaa ja vaikka näyttää tähän viereen pari juttua. On vaiheessa. Pari. Niin, ne on siitä syntymässä. Ne on kyllä sillain sovittu, että ei niillä ole sen puolen oikeesti mikään hätääkään. Et ne tulee valmiiksi sit, kun aikaa on saada ne valmiiksi. Et ei silleen ei oo nyt niinku valmiina, mutta ei oo painetta saadakaan valmiiksi. Et ajetaan sen mukaan millain on, ja jos toikin auto nyt vaikka menee kaupaksi tosta, niin sit koitetaan saada tilalle joku toinen ja ajetaan sen mukaan millain vehkeitä on. Joo. No kerro sit vielä, että millainen kilpa-autoilija kuuluu ajaa liikenteessä? Liikennesääntöjen mukaan. Ja pikataipaleilla ja radoilla koitetaan kuka on kuka. Niin se on. Ja kyllä sekin on tosi, että niitä paikkoja tarvitsisi olla, missä sitä ajotaitoa harjoitellaan. Mutta ei se ole yleisen liikenteen seassa. Et kyllähän noi joka paikassa, missä vaan porukka harrastaisi niin jäärataa tai peltorataa tai muuta, niin aina sinne löytyy joku valittajakin, ketä sitten osaltaan häätää sen porukan tonne kaduille kaahailee. Et niinku harjoituspaikkoja tarvitsisi enemmän olla, missä pääsee harjoittelemaan. Mutta yleisessä liikenteessä sitä ei kuulu tehdä. Se on aivan tosi. Et tossakin alkaa Kyrönseudun UA-rataillat, katsoo Facebookista Kyrönseudun UA. Toukokuussa alkaa rataillat taas. Sinne pääsee muutamalla kympillä ajamaan Alastaro-sirkuitille. Siellä saa koittaa kuinka vehkeet kulkee ihan laillisesti. Ja sama on Huittisten UA-radalla Kuninkaisissa. Ottaa yhteyttä Huittisten UA:n porukkaan. Sinne pääsee taas toukokuun puolen välin jälkeen hyvin edukkaasti päästämään paineita ja näyttää kaveriporukalla vaikka, että millainen auto ajetaan. Tuleeko jotain muuta vielä mieleen? Ei tuu. No tässä sitten. Kiitos. Kiitos.